Hyvät patasydämet, tervetuloa Isomäen Legenda-podcastiin. Hyvää iltaa arvon patakansa ja tervetuloa Isomäen Legenda-podcastin kakkoskaudelle. Minä olen Juha Lamminen ja kanssani täällä jälleen kerran Niko Saarni. Mitä kuuluu? Kiitos kysymästä. Oikein hyvää kuuluu. Mitenkäs kesä meni? Kesä meni siinä. Niin, ihan sama juttu, että aika nopsaa kesä vierähti. Kyllä, mutta se on mukavaa, kun tavallaan kun kesä menee pois, niin tietää, että jääkiekkohan sieltä kolkuttelee sitten heti oville. No sanos muuta ja sitä tässä nyt odotetaan ja sen takia availlaan Isomäen Legenda-podcastia just täällä ja tänään. No hei, meillä on niin sanottu superkausi edessä. Mitä ajatuksia noin yleensä se herättää noin äkkiseltään? No totta kai pieni pelkohan siinä on varmaan vähän jokaisella fanilla, että mitä sillä omalla joukkueella sitten oikein tuleekaan käymään siinä. Ja kyllähän toi niinku kilpavarustelu on ollut kovaa ja onneksi Ässäkin siihen on lähtenyt kuitenkin mukaan, että ei lähdet millään ihan markanipulla. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja kyllä se on vähän niin kuin rehellisesti täytyy sanoa mietityttänyt ja hirvityttänyt, että on kyllä kauheita nippuja kaikilla, mutta en mä nyt tiedä, ei meillä nyt ainakaan huonompi joukkue kuin viime vuonna. Ei missään nimessä ja näkisin, että tietyissä osa-alueissa ollaan jopa parannuttu viime kaudesta ainakin noin niin kuin paperilla. Joo, ehdottomasti ja niin mäkin on se ajatellut ja se on nyt vaan sitten, että miten se on sitten suhteessa niihin muihin joukkueisiin. Sepä siinä onkin, että sitähän ei tiedetä, että mihin se riittää ennen kuin sitten kausi polkastaa tuosta oikein kunnolla käyntiin. Joo, Lukko nyt on ihan lapainen, sen nyt onneksi tiedetään. No se me nyt tiedettiin jo. Joo, ja siinä mielessä hyvä juttu, että Lukolla on taas todella kallis ja aika nimivahva joukkue, mutta päättivät jatkaa samalla valmentajalla, niin se on tavallaan niin kuin meidän ilomme. Ja kaikkea me tiedetään, että se on ihan poika vielä. Ihan poika, eikä niillä kasva rintakarvat. Tervetuloa myöskin kaikki uteliaat sieltä Rämeen puolelta. Tervetuloa seuraamaan Isomäen Legenda-podcastia. Koko illan tulee, pitäkää pää ylhäällä. Se on just näin. Joo, muuten mukava huomata, tässä uusi kausi alkaa ja viime kausi vähän harjoiteltiin niin mekin kuin sitten joukkueekin superkautta varten, niin on mukava tulla tämmöiseen studioon, mistä ei ole heitetty menemään. Joo, nyt on käynyt sillä lailla. Tämä on täysin älytön studio nyt. No, on tämä vähän liian hyvä meille. Liian hyvä tähän podcastiin. Ei vaan, totta kai pyritään tekemään, vaikka harrastepohjalta tehdään, niin tosissamme teille sellaista podcastia, että sitä viittisi mahdollisesti joku myöskin katella kuuntelemisesta, en sitten osaakaan sanoa mitään. Mutta mitä superkausi, 3 joukkueet suoraan runkosarjan perusteella, P-liigaa, mikä homma? Se on kyllä, se on nyt on karu ajoa kyllä, ja tosiaan on olemassa varmasti joukkue tässä liigassa, kenellä se on katastrofi, mikäli B-liiga kutsuu. On paljon onneksi joukkueet, kenellä se ei ole. Tässä muun muassa on yksi niistä, että mikäli niinkin karmeasti kävisi, niin varmasti kiekko jatkuisi yhä edelleen Isomäessä. Joo, sitä on harjoiteltu yhden kerran sitä ykkösdivisioonassa pelaamista, ja hieno kausihan se oli. Ja sehän oli Arto Kunu Heiskanen oli silloin muun muassa suurimpia tähtiä. Kyllä. Edesmennyt Isomäen legenda, jota ikävä kyllä ei ehditty tähän podcastiin saamaan. Mitäs sulla, onko sulla ajatuksia, mitä tuossa käy tuossa superkauden jälkeen? No ketkä siellä pohjalla nyt se oikein on? No mä oon sitä nyt tässä paljon mietiskellyt ja jotenkin semmoinen terve pelko siinä aina tulee, kun tämmöinen tilanne on, kun musta se on jotenkin niin kuin porilaista, että sit jos on tämmöinen mahdollisuus pudota, niin eiköhän me olla siellä sitten just tällä kaudella viimeisenä, mutta toki en mä siihen usko. Kyllä mä sanoisin, että P-liigaa lähtee Mikkeli Jukurit. Joo, se löytyy myös omalta listalta. Ja kyllä mä haluan sen Vaasan Sportin pudottaa sinne, minne ne kuuluu. Sekin on hiljaa tosi. Joukkue on varmasti ihan hyvä, mutta sitten taas on jäänyt kyllä pikkasen hampaakoloa kannattajien toiminta. Just näin, ja mä heitän Tepsin sinne. Yksi iso lähtö. Tepsillä on kyllä todella lähellä kyllä sitä. Siellä on kyllä aika heikot eväät tällä hetkellä ainakin noin niin kuin paperilla ja ei se niin kuin lähtökohta heillä on kyllä tosi vaikea. Näiden lisäksi niin Kiekko Espoo voi olla lähellä
on ainakin omissa papereissa, niin on siellä kyllä ihan pohjimmaisten joukossa. No joo, toi on kyllä totta. Noitten 4 joukosta mä väitän, että kolme kyllä löytyy. Mä jaan ton huolen. Joku on HPK:ta tiputtelemassa ja niin edespäin, mutta en mä siis, kyllä HPK-touhu ja tekeminen näyttää mun mielestä yllättävän hyvältä. Kyllä se on ihan asiallista. Kyllä siellä on hyviä hankintoja ollut ja kyllä se totta kai, kun siellä on yksi liiga parhaimmista maalivahdeista, niin varmasti auttaa sitä, että ei pitäisi kyllä missään tapauksessa olla edes pohjavitosen joukossa. Ei, jos vaan herra pysyy terveenä, niin kyllä HPK ei tule putoamaan. Mä olen kyllä melko varma siitä. Eli kyllä mä lukitte Jukurit, Sport ja TPS ja sit sä heität sen Espoon. Kyllä mä kespoosin heitä vielä mukaan taistelu. Kyllä, noista 4-3 voitte kirjoittaa ylös. Hyvä, lähdetäänkö sitten perkaamaan vähän millainen jengi meillä on tällä kaudella ihan mies mieheltä. Ja tehdäänkö niin sillä lailla, että arvataan jokaiselle pelaajalle maalit, syötöt ja pisteet, joiden pisteet on se, mikä ratkaisee. Ja kunkin pelaajan kohdalla kumpi kauden päätteeksi on lähemmäs veikannut, niin siitä tulee aina 1 piste per pelaaja. Se on just näin. Kumpi saa enemmän pisteitä, niin konjakki kautta viskipullo veto. Asia. Täällä me lähdetään. Ja sä tiedät mun pitkä vetovinkit, niin mä oon todella vahvoilla tässä. Joo, mä oon kyllä kaikessa veikkauksessa aika huono, että jatkoajan näinhän täällä meillä käy, niin oliko viimeinen vuonna, että se ei kuulu niinku omiin vahvuuksiin. Mutta nyt mä luulen, nyt on vahva käsi. Lähdetään siitä, että nyt tässä jakso 1 me käsitellään molarit ja puolustajat. Ja sitten kauden jakso 2, joka ilmestyy siis spesiaalisti jo aika pian, eli silloin kun liiga alkaa tiistai-aamuna ilmestyy jakso 2, niin käsitellään silloin sitten hyökkääjät. Ja tänään meillä tosiaan Isomäen Legenda-podcastissa tämä höpinän lisäksi, niin meillä on haastattelussa kuka muukaan kuin 1 kapteeni lisää, ja tällä kertaa henkilö, joita on tasan 3 maailmassa, eli Ässien mestarikapteeni. Niin kaikki muut 2 on semmoisia nimiä kuin Kilpiö ja Ketola, ja sitten tietenkin Uustalo. Kuka muukaan? Ja totta kai kun puolustajia käsitellään, niin totta kai me täytyy mestaripakki siihen ottaa. Se on justiin näin, ja voidaan nyt paljastaa heti, että 2. jaksossa liiga käynnistyy Ässillä Kärppiä vastaan. Niin kukas muukaan meillä on haastattelussa tietenkin kuin tuore Kärppien kapteeni, käytännössä oma poika, tyylikäs nuori mies Emil Erholz. Just näin. Hyvä, ei mitään, lähdetään. Molareille ei anneta mitään arvioa, mutta voidaan suusanallisesti niistä pohdiskella. Lähdetään Bednarista liikenteeseen. Kyllä mä väitän, että tulee olla 1 liigakauden parhaat maalivahtia. Kyllä, mihin se taso siitä sitten oikeastaan lähtisi. Mä uskon, että siinä on varmaan se pieni loukki, niin se on selätetty hyvin, ei kolkuttele pääkoppaakaan yhtään. Et kyllä se, niin kuin ainakin noin pari harjoituspeliä, kun tuossa nyt nähnyt, niin kyllä se yhä edelleen liikkeet ja kaikki rauhallisuus on ihan samaa luokkaa, mitä se on ollut tähänkin asti. Ja on odotettavissa kyllä monta voittoa, nollapelejä ei välttämättä, hän ei ehkä välttämättä kuitenkaan ole, niin ihan jokaista peliä kaikkiin vetoja torjumassa, mutta se, että joka ikisessä pelissä antaa mahdollisuuden voittaa. Kyllä se näin täytyy tulkita, ja aika hauska nähdä, että kun tuossa oli vähän ehkä keväällä haparoimista Bednarilla, niin noissa kaikissa ennusteissa ja ennakoissa ja kaikissa muussa, niin ei välttämättä olekaan siellä kärjessä enää. Niin takaa on hyvä tulla. Takaa on hyvä tulla, kyllä. Ja se, että en mä tiedä kuinka paljon siinä just nimenomaan silloin keväällä paino se pieni loukki siellä, että ottiko hiukan varma päällä tietyt liikkeet. Mutta kyllä mä uskon, että ottaa semmoisen comebackin siitä, että on kyllä varmasti top 3 häkkäreitä tällä kaudella. Joo, ei meillä ole mitään hätää maalivahtiin, me ei tulla kaatumaan. Mutta entäs sitten kakkosmaalivahti? Onko meillä kakkosmaalivahti, jota voi peluttaa? On ehdottomasti. Et se Taposen viime kausi voidaan unohtaa ihan täysin. Jos sä nyt oot kuukausitolkulla Klesana ja joudut kiertelemään ympäri maailmaa, että saat edes jonkinnäköisen pelituntuma ja paikan, niin kyllähän se kannattaa 25-vuotiaan kaverin kohdalla unohtaa ihan täysin. Vai 25-vuotias, joo. Et kuitenkin kaveri on jo aikoinaan IFK pelannut suoraan playereihin omilla otteillaan, niin kyllä se tietää, että siellä potentiaalia on.
Joo, mä luulen, että meillä on kyllä ollut vähän samantyyppisiä tapauksia. Kyllähän tuon edellisenkin kakkosmaalivahdin piti olla vähän vastaavaa, että läpimurtoa siitä haetaan ja ehkä tulevaisuuden ykkösmaalivahti, mutta ei siitä kyllä tullut yhtään mitään. Ei siitä sitten joo, ei ollut tasaisuutta kyllä yhtään niin isotteissa, että sitten taas kyllä mä uskon, että Taposelta saadaan sitten taas nimenomaan sitä, että pystyy tasaisesti kyllä stunttaamaan ne tarvittavat noin 15-20 peliä, mitä sitten Petnärillä tarvii levoaikaa antaa. Just näin, mä oon kutakuinkin samaa mieltä ja varmaan siinä 15-20 paikkeilla se, jos Uko pysyy terveenä, niin se pelimäärä tulee olemaan, ei enempää tarvitse ollakaan. Joo, ja mikäli se kiekko tarttuu Taposelle, niin sanotaan mieluummin siellä 20 paikkeilla. Kyllä. Että sitten oikeasti keväällä sit on sitten kuitenkin iskus, kun ruvetaan sitten kannusta pelaamaan. Niin, tärkeintä on se, että meillä on 2 semmoista maalivahtia, että joiden takia ei hävitä pelejä, kun niitä ei voi nyt tässä hävitä. Me pelataan suoralla sarjalla. Kaikki ei ole varmaan ihan vielä hiffannut sitä, mitä tarkoittaa suora sarja, ja siitä katsotaan 3 huonointa alas. Jokaisella pelillä on oikeasti merkitystä. Kyllä niitä pisteitä tarvitsee heti siitä syyskuusta asti alkaa raapia. Niin, ja se, että miettii, että sillä kuvainnollisella marraskuun tiistai Saipa-pelillä, niin sillä on iso merkitys. Sillä on iso merkitys. Aika silleen poikkeuksellista. Kyllä, se on just näin. Vuosi siinä mielessä. No okei, maalivahti me ei kaadota. Entäs Lammi, tuleeko liigadebyytti tällä kaudella? No, mä uskon, että tulee. Toki varmasti riippuu, missä tilanteessa ollaan. Et se voi olla siellä joskus keväämällä, jos ollaan jo niin kuin, jos tilanne on se, että ei ole enää mitään pelkoa, niin aivan varmasti uskalletaan antaa. Niin ja varsinkin, jos pientäkin vaivaa tulee jotain muuta, niin kyllä mä antaisin Lammille ainakin liigadebyytin, niin sitten se näkee, mitä se liigavauhti on, koska näillä meidän parhailla talenteilla, Lammikin kuitenkin nuorisomaajoukkueen vakio kasvo, niin näillä on tapana tehdä Lenni Hämeenahot, eli kun taso nousee, niin oma taso nousee ja pystyy adaptoitumaan siihen kovempaankin tasoon, niin mielenkiintoinen nähdään. On, se on just näin. Hyvä. Lähdetään varsinaiseen pistearvuutteluun. Mä otan tuolta omat muistiinpalot salaset, missä on oikeat vastaukset esiin. Lähdetään ensiksi liikkeelle. Aleksi Anttalainen, mitäs oot yleisesti mieltä ja minkä näköistä roolia ja millaiset pinnat laitetaan? Sihinko on kyllä niin kuin, on yksi joukkueen viihdyttävimmistä pelaajista. Niitä on hieno nähkyä, kun sä näet itse se jo niin kuin sekunteja ennen, että nyt lähtee hakemaan oikein kunnon jysäytystä. Aika monta kertaa se kuitenkin osuu myöskin. Että kyllä se hänen pelitapansa on kyllä, mä tykkään, se on viihdyttävä, ja sitten kun saa vetopaikan, niin hänellä myös on sit kyllä se veto myöskin semmoinen, että sillä voi aiheuttaa tuhoa. Jos ei se maaliasti mene, niin se ainakin satuttaa sit sitä kaveria, ketä siihen eteen osuu. On kyllä kova laukaus, kun jostain saisi vielä hiukan siihen sitä suuntaa. Niin. Se joo. Ja sitten mikä siinä tietenkin, että omassa päässä, niin paikotelle on hiukan hukassa, että on ehkä vähän väärää sijoittumista, tai sitten just että sen takia, että lähtee hakemaan sitä tööttiä, niin sitten ehkä ajaa hiukan välilittees ulos, ja sen kautta vähän myöhässä sitten siitä maaliedustalta, mikä sitten ehkä näkyy siellä miinustilastossa vähän se, mutta. Mä sanon, että Anttalainen viime kaudella, ainakin loppupuolella, niin sitä semmoista ylimaltaista taklauksen hakua ja semmoista, niin aika paljon rauhoitti, että aika paljon rauhallisempi oli se pelityyli loppukaudesta, mikä on ihan hyvä asia, ja joku fanit sitten taas ajatteli, että se ei taklaa aina ollenkaan. No joo, kyllä. Mielenkiintoinen homma. Mutta joo, ei varmasti tulee olemaan siinä varmaan kolmospari, ehkä. Niin, kolmospari vakio. Joo, ainakin nyt joo. Ja tietenkin riippuu sitten vähän millainen. Kaikki sitten loukit tosti paraneekin, mutta alkuun varmaan se kolmosessa vetelee joo. Just näin. Paljon pisteet laitois. No kuule, ota ylös. Aleksi Anttalainen tällä kaudella 5 maalia, 5 kertaa osuu, hirveä pommi. Ja 4 lämäriä, yksi ranteella, jalka ylös. Jalka heilattaa ylös ja ranteella ylämummoa ja 14 syöttöä. Aleksi Anttalainen 19 pistettä, kaikkia oikein kausi. Me oltiin aika lailla samoin linjoilla, mutta mulla on syöttöjä hiukan vähemmän. Mulla on 5+9. Okei. Selvä. No, et sä sit kauheasti väärässä ole, mutta paljon. Anttalainen käsitelty, hyvät pinnat molemmilta. Entäs sitten Eemeli Heinilä, minkämoista roolia näet Heinilälle? No alkuus todennäköisesti, niin no tietenkin loukkaantunut nyt alkuunsa, loukista kun palaa, no ketä muut siinä sitten palaa samaan aikaan, rotaatiopelaaja hän on.
Niin mä näen kyllä hänessä niinku, hänestä kyllä hyvä liigapelaaja tulee ja muuta. Et mielenkiintoinen nähdä harmaillisessa paikassa, jos nyt loukkaantui. Minkämoista arvioa sieltä annettiin? Oliko sieltä? En ole nähnyt siitä Niin, mitään että jos arvioa nyt vielä. loukkaantuu ja pidempään, kun nyt olisi saumaa pelata ja ottaa sitä paikkaa ja näyttää, niin koska mun mielestä pudotuspelit Heinilä ainakin mun silmään pelasi varsin hyvin. Pelasi siellä omassa päässä ihan varmaa peliä jo. Et siinä pelin avaamisessa toki nuori poika ja vielä opettelee näitä asioita, niin siinä ehkä hiukan semmoista pientä haparointia, mutta se, että yhä edelleen niin tällä kalustolla, mikä nyt on, niin tällä hetkellä, jos tuosta loukista nyt palaisi kauden alkuun, niin 7-8 pakki tällä hetkellä. No joo, on se kyllä, ja sitten mikä se rooli on, että sieltä sitten kuitenkin Saarimäkikin puksuttaa jo taakse, jolloin sitten ehkä erilaisia ominaisuuksia, mitä sitten milloinkin tarvitaan, kyllä. Että mielenkiintoinen homma. Mutta mitä Heinilälle pisteitä? Mä voin aloittaa, 0 maalia, 4 syöttöä, yhteensä 4 teopista. Enää, joo, ja jos niin tätä verrataan nimenomaan 64 pisteen tahdille, niin mulla on 0+2. Just näin, ja me tehdään siis sillä lailla, että jos pelaaja on 11 peliä pois, eli 10 peliä kuuluu normaaliin kauteen, jos on pois, mutta jos pelaaja on 11 peliä pois, niin sitten lasketaan pistekeskiarvo, ja sillä lailla, että verrataan koko kauden tulokseen sitä, niin saadaan sitten loukkaantumisesta huolimatta validit arvot. Just noin. näin. Eli Heinilälle ei kauhean suuria lupailla. Entäs sitten Lasse Poelius, missä mennään? Poeliuksen Lasse, se on jälleen kerran, niin kuin, että harmi, että kaverilla nyt tuntuu nyt olevan sitten kyllä aika kierre siinä päällä. Nyt en tiedä, mikä tämä sitten viimeisin takapakki kautta uusi vamma, että onko siitä vanhasta vammasta vai onko tullut joku uusi, jotain huhua ollut, jotain uudestakin, mutta ei mene huhui, koska ei tiedetä niistä. Mutta jos tulee kuntoon, niin kakkosYV-roolihan hänellä on siinä varattuna, että nythän Nurmi aloittelee siinä, mutta kyllä mä uskon, että Poelius sen roolin ottaa, jos vaan kuntoa tulee, ja mikäli tulee kuntoa, saa se kakkosYV-rooli, niin tulee tekemään myös tulosta. No mitäs sä laittaisit Poeliukselle? Jos koko kauden pystyisi pelaamaan, niin 2+12. 2+12. Okei, mä käytän hyväkseni tätä, vaikka ehkä joutuu olemaan vähän loukilla pois, ja mä käytän hyväkseni tätä meidän pistekeskiarvo hommaa ja koko kauden mittaan. Mä väitän, että Lasse Poelius tulee tekemään läpimurtokauden ja tulee pelaamaan ja olemaan kiekollinen liideri. Hänellä on se siellä ihan varmasti tulollaan. Toki ottaa varmaan vähän aikaa, nyt on ollut todella pitkä loukki sieltä kyllä. Keväästä asti, että pääsee pelille niin sanotusti. Joo, kyllä tässä niin iso jos on sillä kunnolla. Mutta mä laitan Lasse Poeliuksen, mä näen kanssa kyllä, että kyllä se kakkosylivoiman pyörittäjä tulee olemaan, ja sitten katsotaan, että onko jossain vaiheessa jopa ykkösylivoimassa, vai onko siellä Nikkilä, mutta mä heitän Lasse Poelukselle 7+22, 29 pausa. Nyt on kyllä optimismi. No, läpimurtokauden. Toivottavasti, mutta katsotaan millainen tästä pisteet jaetaan sitten. Hyvä. Seuraavaksi Rami Määttä. Minkämoista roolia Määtällä tällä kaudella ja mitä odotuksia? No, iso vastuuhan hänellä on. Varmasti se ehkä se, no tietenkin YV-aikaa ei varmasti tule niin kutakuinkin minuuttiikaan, mutta se, minkä Määttä osaa hyvin ja niin ehkä tähän pike-pelityyliinkin kuuluu se kuitenkin, että peli käännetään nopeasti, annetaan se nopea syöttö eteenpäin, niin siihen Määttä kyllä soveltuu mun mielestä niin todella hyvin, koska osaa kuitenkin pää ylhäällä pelata, näkee ne syöttötilat, näkee ne syöttöpaikat, pystyy antaa täyteen vauhtia kiekkoon, pystyy myös nousemaan kiekko kanssa, pystyy tukemaan toisesta aallosta. Vedon, kun saisi vielä opeteltua oikein niin kuin timanttiseksi, niin sitten olisi vielä vähän pelotettakin siellä viivalta. Mutta muuten niin kyllä niin kuin kiekollisesti mun mielestä niin on kyllä hyvä tyyppi, omassa päässä osaa pelaa hyvin. Että on, niin kuin, on kunnon all-around pakki. Sillä lailla mäkin sen Rami nimeä siellä all-around pakki ja luotettava, varma, ei höntyile. Ja kaikki, mitä nuorempana oli semmoiset niin perushöntyilyt aikallaan, antaa oikeastaan nimenomaan just niitä järkeviä peliä avaavia syöttöjä. Ja sitten muutamia jopa ihan semmoisia nerokkaita pystysyöttöjä ja muuta. Eli kyllä Rampoli, kun pystyy just tempaseen tarvittaessa sieltä oma P-pisteen kaarelta siinä vastustaja siniselle sen pysty. Kyllä. No, mitäs Saarinen laittaa Rami Määtä pisteeksi tällä kaudella?
No se viime kauden 6 maali ei varmasti tule toteutua, mutta syöttöjä pystyykö tosiaan niitä avaavia syöttöjä, niin siitä joskus jopa joku hyökkääjä saattaa ahneesti jopa itse tehdä sen maali, eikä syöttöä lisää, niin 2+15. Asia kunnossa. Se on kuule semmoinen homma, että Rami Määttä tällä kaudella EHT kutsuu ja 5 maalia, 20 maaliin johtanutta syöttöä, 25 pistettä, Rampo Määttä. Ollaan nyt puolustajien pistemäärissä selvästi eri linjalla. Kyllä, kyllä. Hyvä, sen jälkeen mennään Miro Karjalaiseen. Missä mies menee? Nämä kyllä niinku, nämä tarinat on kyllä melkoisia, että jos niinku ensiksi joku näkee, että sitä talutetaan valokuvaukseen ja sitten joku näkee, että se seuraavan päivänä heittäisi lättyä tuolla NR-jäijien kanssa, niin ei, mitä siellä tapahtuu, ei sitä kyllä tiennyt kukaan. Miro Karjalaista, kun on kysymys, niin kaikki on mahdollista. Kaikki on varmasti mahdollista. Voi pelata jopa sarja-avauksessa. Kyllä, ja sitten kun kentällä pääsee, niin kun sielläkin on kaikki mahdollista. Niin. Että onhan se nyt ihan järjettömän iso puuttuva palanen tuosta koko paletista, jos ei pääse pelaamaan. Ja henkinen pala. Kyllä se sieltä niitä mikkihiiriä hiukan vähän rauhoittaa, ettei ne tule ihan hyppiä silmillä siellä omassa päässä, kun siellä on kuitenkin melkoinen karpaasi vastas ja ajelee puhtaasti vastapalloon, niin kyllä se vaan rauhoittaa kummasti. Ja kyllä se huomasi viime kaudella se Loukin jälkeen, niin kyllä se, jos ei jonkinnäköistä tuuppimista ja hakkaamista ja tönimistä tuli, kun ei sitten puuttu se isäntä sieltä alakerrasta, ketä niihin puuttuu, ja antaa sitten pienen muisti. Valtava ero oli sen jälkeen siinä. Kyllä. Ja esimerkiksi Espoo niin osasi käyttää sitä ihan suruttaa, että sieltä alakerrasta puuttui se. Ja Kyllä. sen takia Espoo laittokin ässät aika koville siinä playereissa. Se niin kuin harmittaa. Karjalainen peräsi varmasti uransa parasta jääkiekkoa just ennen kuin hän loukkaantui. Hän oli ihan sairaan hyvä kiekollisestikin. Kyllä, joo, siis yllättävän niin kokoiseksi ja niin kuin maineensa veroseksi, niin kyllä pystyy kiekkoon nostaa jalalla ihan kivasti. Ja se tietenkään, että mitään niin kuin kuningassyöttöjä häneltä nyt ei oikein lähde ja se vetokin on vähän pantissa siellä, mutta kyllä se niin kuin nimenomaan se oma pääpelaaminen, se kuitenkin hänellä se avainjuttu on. On kyllä, ja mä väitän, että koko joukkue kasvaa 2 senttiä pituutta aina, kun Karjalainen on kokoonpanossa. Kyllä siinä käy, kyllä. Valtava voiva, ja sinne on monet hankkinut nyt sitä kovuutta myöskin, monet joukkueet, niin kyllä sitä vaaditaan. Ei me voida olla taas ihan lapasia. Ei vaan voi. Ja sitten kun siellä on se TPS-ottelukin tulos vielä, niin olisi kyllä mukava, kun siinä olisi. Kyllä. Olisi Miro mukana. Mutta tosiaan enemmän hän on semmoinen niin oman pään pelote, ja siitä johtuen niin mun pistearviokin aika maltillinen hänellä 1+6. No, tästä tulee molemmille piste, nimittäin Miro Karjalainen tällä kaudella 2+5, eli sama 7 paunaa molemmilla. Se oli yksimielinen ratkaisu. Hyvä, lähdetään sitten Petteri Riihiseen. Mä voin aloittaa tykkää miehestä. Kaveri on tullut vähän niin kuin sieltä puskista, ja nyt kun sitä pelaamista katsoo, niin mun mielestä se on vahvaa peruspakin pelaamista, jossa on jopa välillä vähän taitoakin välähtelee ja muuta, niin kyllä mun mielestä Riihinen on koko ajan parantanut, ja mun mielestä tulee pelaa hyvän kauden tällä kaudella. Joo, siis toivottavasti tulee pelaa hyvä kauden. Mä oon ehkä hiukan eri mieltä noista termeistä, mitä hänestä käyttäisi. Ei mun mielestä kyllä niinku mitenkään kauhean taitava kiekko kanssa. Se oma pääpelaaminen on ihan ok touhuu. Pystyy kyllä ohjaamaan ennen kaikkea niitä ukkoisiin kulmia, pystyy mailalla katkomaan aika paljon. Mutta kyllä kun se kiekko hänen lavassa on, niin se ratkaisu, mikä siitä lähtee, niin kyllä se, niin se on kiekko pleksiin ja sen jälkeen katsellaan, että mitä siinä sitten tapahtuu. Ei häneltä kyllä kovin paljon mitään kiekollisia ratkaisuja löydy. Kyllä mä oon optimisti, mä oon nähnyt parempaa, että pidän hän parempana jääkiekkoilla, mitä juuri luonnehdit siinä. No, mitä Riihisellä laitetaan? Hän tulee olemaan kanssa siellä varmaan kolmosparin paikkeilla. Mitä sitten, kun kaikki on kondiksessa, niin. Onko rotaatio vaihtoehto mun mielestä? Ehkä ei tällä kaudella. No, jos kaikki pakit saadaan terveitten listoon, niin sen jälkeen Riihinen on kyllä rotaatiossa. Okay. Näin mun papereissani ainakin.
Selvä, niin, ja sitten on mielenkiintoinen nähdä, mitä noin nuoret Heinilä ja Saarimäki esimerkiksi tekevät. Syökö ne yhden Petteri Riihisen siitä elävältä? Kun siinä on sitten just nimenomaan, jos miettii sitä Piken pelityyliä, että kun sitä kiekkoa ei haluta viedä sinne oman maali taakse, sitä ei haluta hautoa siellä omalla alueella, vaan se halutaan pistää eteenpäin, niin siihen nimenomaan Riihinen ei kyllä vaan mun mielestäni sovellu sillä omilla kiekollisilla taidoillaan. Mä taas olen nähnyt väläyksiä nimenomaan niistä hyvistä nopeista avauksista. Meillä on tästä eri käsitys, mutta mitä me laitetaan pisteeksi? Minä voin kertoa. Petteri Riihinen 3+8, 11. No maalit sulla menee väärin, koska hän on tehnyt joka kaus 2 maalia, ja sehän linja pitää. Eli 2+5. Okei, no niin. Eli 7 pistet Nikolt Riihiselle. Joo. Hyvä. Kasimir Jürgens. Uusi mies saapui puskista. Mitä mieltä Hankin? Tuli vähän puskista. Se tuli kyllä täysin puskista. Muistelisin hän silloin Tapparas. Et hän olisi silloin ollut kyllä niin kuin ihan asiallinen pakki. Olisiko pelannut ehkä jotain 3. pakkiparia siellä, jollakin 15-17 minuutin peliajoilla. Et saanut kyllä niin kuin ihan peliaikaa. Mutta onko se sitten ollut vaan niin Tapparan joukkueen hyvyyttä, että myöskin Kasimir Jürgens on ollut siellä hyvä? En osaa sanoa, mutta mulla on aika neutraalit kyllä niin kuin fiilikset kyllä koko kaverista, että mitä sieltä vielä saadaan. Et käykö siinä niin, että kun tilattiin viime kaudellakin vähän fyysistä kovuutta ja saatiin Piipponen, että mitä me nyt saadaan sitten. Et toki olisi kiva, jos saataisiin Karjalainen Vol 2 siihen, mikä oikeasti pystyisi sitten rouhimaan myöskin niitä äijiä pois ja maali edustalta ja pystyisi pistämään sitä kiekkoa liikenteeseen. Mun odotukseni on tosi maltilliset. Ja mä sanon, että jos Kasimir Jürgensi ei näy kentällä, niin kaikki on hyvin. Niin, mun on myös vaikea oikein sanoa, mitä odottaa. Mä oon yrittänyt harkkapeleissä vähän oikein katsoa sitä tekemistä ja hapitusta ja muuta. No hän ei ehkä välttämättä ole enää siinä ikäluokassa, että harjoituspeleistä jotenkin kauheasti syttyisi ja muuta vastaavaa. Tietenkin uusi pelitapa ja kaikkea. Mutta kyllä, vaara piilee, ellei tosipeleissä löydy yhtäkkiä eri miestä, niin saattaa jopa olla, että meidän nuoret syö ainakin Jürgensen siitä ihan elävältä. Kyllä. Että, en tiedä, toiveista tietenkin vähän niin kuin olemus samanlaista, niin semmoista Tapio Sammalkangas-tyyppistä pakkia sinne alapäähän. Ehkä semmoista mä niin kuin hänestä voisin kuvitella ja toivottavasti sitä saadaan. Vähän enemmän saisi toki laukoa, mitä Sammalkangas aikoinaan niin, laukoo. Mutta. Kyllä. Ja se, että kyllä hän varmaan syöttää osaa ja kyllähän jonkun läpiajon taisi jo tuossa syöttääkin ja niin edespäin. Niin uskotaan nyt, että siellä on sitä, mitä niin tuolla kokemuksella pitäisi olla. Ja sitä kautta Kasimir Jürgens tällä kaudella 4+15, 19 paunaa. On karmeet pistearviot, mitä sulla on. Me ollaan... Tämä on kultaisen löytö. Aivan, mutta joo, tämä menee vähän sama kuin tuohon Riiselle, että niinku pisteet ei tule kyllä tuolla pelitavalla, mitä joukkue pelaa. Et varmasti voi antaa se avaava syöttö, mutta se ei ole kuningassyöttö. Niin mulla on kuule 0+3. 0+3. Joo. No niin, no ei sekään välttämättä. Se on vähän, että mihinkä päin se sitten niin sanotusti rupeaa kääntymään se hänen kautensa noin kokonaisuudessaan. Mun täytyy tuosta lennosta muuttaa vielä Hyvä. Seuraavaksi mennäänkin sitten Monsieur Petteri Nikkilä. Näyttää siltä, että meillä on ainakin niin tämmöinen puolustuksen uusi ykköspakki tässä kokeneessa konkarissa, joka on vähän herännyt henkiin ja ilolla olen huomannut, että sitä on ollut jopa harkkapereissä, on käyty puolustaa muita ja että on ymmärretty siihen, että lähdetään heti ottamaan sitä johtajan roolia siellä joukkueessa. Kyllä se, ja tuolla iällä niin pakkohan sun on ollakin, että muuta sä katsoit melkein kuvasta, mutta kyllä mitä nyt on tosiaan nämä Nikkilä pari harkkapeliä tässä nähnyt, niin on ollut kyllä todella hienoa tekemistä molemmissa päissä. On kiekollista
taitoa ja ominaisuutta, on fyysistä ominaisuutta, on vääntövoimaa. Ja jos tuolla niin kuin YV-suorituksella toi koko ykkös-YV jatkaa, niin Nikkilähän tulee olemaan siellä todella kaamea pelote siellä viivalla. Ei lämäristäkin, vaan sen tavalla oivaltavuudestakin. Et kun hän pystyy kyllä keksimään sit ihan mitä vaan sieltä viivalta. Joo, on ollut hyvän näköistä. Hän laukoo kyllä järkyttävän määrän. Kyllä laukauksia tulee. Koko ajan paukkuu. Kyllä. Ja kyllä se jossain vaiheessa osuu. Se on varmaa, että noilla laukaisumäärillä niin tulee kyllä tekemään myös maaleja. On jo, vaikka se nyt väitetäänkin, että hänen laskusuunnassa olisi ura, ja jos nyt verrataan nyt, että se oli 18-19 silloin HPK-mestaruuskaudella selkeä ykköspakki, siellä karmea pinnat, karmea määrä laukauksia, ylivoimamoottori, niin joo, jos siihen verrataan, niin totta kai se nyt siitä on lähtenyt laskuun, mutta ikäkin tulee. Mutta se, että nyt mä näkisin, että tämä maisemavaihdos takaisin Pike hellii huomiin, niin kyllä mä uskon, että tuossa Nikkilä herää taas sitten nuoruutessa voimiin ja takoo kyllä karmeita tulosta. Voisiko Nikkiläs olla uusi Jan-Mikael Järvinen? Missä mielessä? Siinä mielessä, että tulee ässiä ja yhtäkkiä varttuneempana konkarina niin ihan uuteen. Kyllä, helposti. Ja saa varmaan aika lailla paineettomammassakin olosuhteessa ehkä toimii, en tiedä, onko hän kuitenkin ykköspakiksi tän nyt ainakin tällä hetkellä hommattu, niin tiedä kuinka paljon, en mä usko silti, että tuon ikäinen kaveri enää mitään paineet kerää siitä, että häneltä odotetaan jotain. En mä usko, päinvastoin hän on selvästi ottanut sen roolin ja tulee häneltä, mä luulen, luontaisesti. Se johtajarooli hän varmaan nauttii siitä enemmän kuin ottaa paineita. Just näin. Hyvä, mitäs pisteitä Saarni antaa Nikkilälle? No kyllähän se YV varmasti paljon ratkaisee, niin mulla on 4 maalia ja 30 syöttöä. 4 maalia, et ole tosissaan, 34 pistettä. Kyllä, mä semmoisen laitoin tuohon. Mulla on täällä Petteri Nikkilälle 13 maalia niillä laukaisumäärillä ja 21 syöttöä, 34 pistettä. Aika samaa mieltä oltiin. Tehdään sillä, että saadaan pieni jännitys, niin mä otan yhden syötön lisää tuohon vielä. 4 plus 31. Eli 35 paunaa. No. Okei. No niin, mutta hyvää tulosta veikataan. Teki mieli laittaa Nikkilälle vielä paremmat pisteet, mutta en ilenny. Sen takia mä laitoin niitä Poelukselle, että mä näen, että Poelius tulee ottaa sitä roolia siellä YV:llä vielä ja muuta. Et niitä Nikkilän pinnoja menee siinä. Mulla on vahva luotto ykkösylivoimaa. Kyllä, toimii niin kuin junavessa. Mutta Lassi saattaa pelata siinä sitten loppukaudesta. Ei Nikkilä paikkaa, siitä ei vielä kyllä enää kukaan. Hyvä. Entäs Petteri Nurmi? Olen kauhean tyytyväinen Nurmen tekemiseen ja musta tuntuu, että siellä on vielä reservis jotain. Mitä sä ajattelet? On varmasti ja hyvä liike ja hyvä kausi nyt takana ja eka kertaa mun mielestä niitä taisi olla liigauralla plussapuolella kauden jälkeen. He kertoo myöskin siitä parantuneesta pelistä kyllä. Joo, totta kai täytyy vähän peilata, missä joukkueessa minkä tyyppistä peliaikaa on ollut, mutta viime kaudella sai paljon YV-vastuuta. Varmasti jatkuu tosiaan tällä kaudella siinä kakkosYV:ssä. Ja on kyllä semmoinen kaveri, mikä kanssa sitä kiekkoa pystyy kyllä toimittaa viivasta maalilla ihan asiallisella prosentilla. Pystyy nostamaan sen kiekon myös itse alueelle. Et ei tarvitse olla aina antaa sitä ensimmäistä syöttöä johonkin päivään. Voidaan itsekin tuoda sen kyllä. Just näin. Onko mahdollisuutta nousta esimerkiksi Poeliuksen ohi? Joo, no ainakin tällä kaudella varmasti, mutta jos nyt tähän kauteen oltaisiin lähdetty sillä, että Boelius olisi saanut hyvä kesä alle, olisi ehjä, niin varmaan aika lailla, mä sanoisin, mun papereissa aika tasabuukki. Joo. Hyvä, mun täytyy vielä tehdä yksi pikku korjaus, kun mulla täällä oli uupui. Joo, mä ajattelin, että sä rupeat fiksaa pisteet siellä nyt, kun tajusit, kuin väärässä sä oot. Ei, siihen hommaan mä en lähde. Aivan. Oli pieni puutos täällä niin sanotusti näissä varmoissa tilastoissa. No mutta mitä sulla Petteri Nurmelle löytyi sieltä? Pieni hetki. Niin sä nyt vasta rupeat laskemaan. Juu. Mä laitan sen tänne, se on tossa ja tossa. Tämmöistä sitten ihan huipulla. Tää on tätä. Petteri Nurmi tasatarkkaa tulee tekemään 4 plus 16, 20 paunaa. No, kyllä me tämän kaverin kohdalla aika lailla samoilla ajatusmaailmalla ollaan. Mulla on 4 plus 15.
No niin, ollaan samoilla linjoilla. Samoin linjoilla mennään. Hyvä. Erinomasta. Siinä oli sitten puolustajat käsitelty. Otetaan sieltä vielä kuule Yksi Maksim niin, Saarimäki. mä ajattelin, että kummipelaaja meinas unohtuu. Kyllä, me halutaan ehdottomasti ottaa nuori maajoukkuemies tähän, koska mä väitän, että tulee kyllä tekemään liigadebuutin. Mies valittiin U20 kapteeniksi ja 18-vuotias jätkä kapteeni Ainesta ja voin kertoa, että ei ole huolta, fysiikka riittää, 130 helposti penkistä. Joo, ja on kyllä niin pelaaja profiililtaan, niin on kyllä semmoinen stay home pakki, että kyllä pystyy se alakerrassa sitten rouhimaan, että U20-sarja, onko jo tavallaan niin kuin, onko liian löysä sarja tällä kaudella jo, se on ihan siinä rajoilla ollaan. Iso harppaus, Maksim aloitti viime kauden U18 sillä lailla, että mahtaako mahtua U20, ja päätti siellä sitten ihan vakkarikasvona ja A-rinnas ja nyt U20 kapteeni, mutta se, että pelaako U20, niin se loukkaantumiset tässä nyt meille sitten kertoo. Kyllä, joo, varmaan tuohon alkuun saattaa jopa se debyytti aika nopeasti saadakin ja peliaika toki, niin uskon, että pyörii varmaan ihan joissakin minuuteissa niissä ensimmäisissä peleissä, mitä saa. Ja mitä niin kuin kiekollista roolia tuskin on odotettavissa. Odotapas vaan yllättävän paljon, siellä saatetaan riihistää ja muita kiekollisuudessa syödä kyllä ihan puhtaasti. Niin. Ja se olisi hyvä, jos siinä monipuolisuus tulisi siihen. Kyllä, ja hyvä lämäri, oikein sellainen vanha kunnon lämäri ja muuta, niin kyllä mä näen, että Saarimäki ottaa kyllä paikkaa. Sitten kun kaikki on kunnossa, niin en sitten tiedä, mikä on tilanne, mutta ainakin nyt tässä loukkaantumissumassa, varsinkin jos meillä ei nyt yhtäkkiä tulekaan puolustajaa mistään uutta enää. Mä sanon Maksimille avauskaudesta niin 2+6, 8 Joo, mä en tuohon pistetekoon usko vielä tässä avauskaudella, että mä näen hänet tosiaan enemmän semmoisen niin kuin omapään luutana, niin mulla on 0+2 tähän kauteen. No niin. Mikä olisi kuitenkin mun mielestä, jos debyyttikaudella ton ikäisen pystyy pelaamaan hyvin omassa päässä ja saat edes jonkun pisteen siihen, niin onnistunut debyyttihän se silloin. Joo, hän meinasi tehdä edellisessä harkkapelissä jo. Pääsi lämään sydämensä kyllyydestä sitten P-pisteiden jälkeen, mutta sitten tuli niin yllättävä tilanne, että taisi mennä ohi, mutta siinä oli avausmaali harkkapeleissä jo aika lähellä, niin kyllä mä veikkaan, että sieltä pari kassia. Toivotaan. Nara. Olisi mielelläni väärässä. Siinä oli puolustajat. No yleisesti meidän puolustus. Tarvitaanko me sitä pakkia ja miltä näyttää? Ajatellaan nyt sitä, että no ei me nyt voida ajatella, että kaikki on terveenä, mutta miltä ne näyttää? Mitä sä oot mieltä? Niin ei se niin kiekollisesti, niin eihän toi missään tapauksessa paras ja optimaalisin kokoopano tällä hetkellä ole puolustajien osalta, mutta se on aika tasavahva kuitenkin se pakisto, että kyllä se niin kuin, kun viisikko pelaaminen ja se just nimenomaan niin kuin nopea käännöt pois alueelta on se pelijuttu, niin kyllä tämä pakisto kuitenkin sitä pystyy toteuttamaan. Ja sitten tosiaan kuitenkin se top 4 kuitenkin semmoinen, että pystyy sitä suorittamaan kuitenkin ihan laadukkaastikin. Niin, mutta se mua mietityttää, että jos Poeluisuus tekee mun pisteiden veikkaavan läpimurron esimerkiksi ja muuta vastaavaa, mutta onko meidän pakisto nyt sitten, se on ihan ok, mutta onko se superkaudella riittävän hyvä pakisto, jos me katsotaan muiden kokoonpanoa? On se riittävä. Hänellä täytyy muistaa, että riittää kun tekee yhden enemmän kuin vastustaja. Niin, tämä on mulle kyllä kysymysmerkki ja kyllä mä peräänkuuluttaisin sitä kiekollisen yhden pakin hankintaa vielä. Toisaalta sitten, jos se ei tuu, niin sitten Heinilä, Saarimäki saa mahdollisesti tonttia, siinä on resursseja käyttää ja muuta. Niin, kyllä sisäiseen kasvuun täytyy totta kai luottaa, mutta kyllä totta kai joku profiilihankinta tuohon niin ihan mielellään sitä ottaisi. Niin, mutta kyllä täytyy sanoa, että ja kun rahaa on kassassa kuitenkin. Kyllä, pakisto kuitenkin minua epäilyttää. Pieni huoli siitä, että riittääkö se. No se on isoin huoli tuossa joukkueessa. Joo, hyökkäjät ei ole huoli ja hyökkäjien pariin me paneudutaankin sitten heti jo seuraavassa jaksossa ja laitetaan oikein kunnon viiltävää analyysiä siitä. Mutta tähän loppuun vielä mikä on Ässien runkosarjan sijoitus? Top 8. Niin. En mä sen tarkemmin lähde analysoimaan. Top 8. Mä vastaan täysin samoin.
Tylsä. Niin, mä vastaan täysin samaa mieltä. Top 8, sillä lailla mä oon sitä asiaa ajatellut. Pelko on pikkuinen siellä kympi jälkeen, jos asiat lähtee menemään huonosti. Jos asiat lähtee vyörymään, kun on vähän loukkaantumissumaa, kaksi loukkaantumista vielä ja muuta, niin siinä on niin kuin mahdollisuus epäonnistumisen. Mutta muuten tuolla on joitakin kausiennakkoja taas heitellyt meitä sinne peräpäähän ja muuta vastaavaa. Minkä ihmeen takia Ässät yhtäkkiä viime vuoden tilanteesta ja edellisvuoden tilanteesta. Ässät on mun mielestä viime kaudesta vahvistunut. Mikä ihmeen takia Ässät yhtäkkiä... No, mutta se on ainahan kuuluu sillä lailla. Eikö toi Mertaranta laittaa meitä aina viimitteeksi? Kyllä vaan. Varmaan tälläkin kaudella, jos joku siltä vielä kysyy. Kyllä, ja Veikkauksen kausiarviossa ollaan aina kanssa siellä. Kyllä. 10 paikkeilla. Se on just näin. Hyvä. Ei mitään, me mennään kuulkaa mainoksien kautta Isomäen Legenda-podcastin kakkoskauden ensimmäisen jakson Isomäen Legenda haastattelu. Ja tosiaan haastattelussa kukas muukaan kuin mahtava mies, mestarikapteeni Ville Uustalo. Ei mitään, nähdään taas. He ovat antaneet meille paljon. He ovat raataneet kentällä tai kulisseissa. Nyt he pääsevät ääneen. Isomäen Legenda-haastattelu alkaa. Tervetuloa Isomäen Legenda-podcastin kakkoskauden ensimmäiseen jaksoon. Ja tällä ensimmäisellä jaksolla Isomäen Legenda-haastattelussa niin meillä on enempää tai vähempää kuin jälleen kerran Pata-kapteeni. Ja aika harvinainen henkilö maailman historiassa, nimittäin kaveri, joita on ainoastaan 3 kappaletta koko maailmassa. Ja heidän nimensä ovat Kilpiö, Ketola ja Uusitalo, eli mestari kapteeni Porin Ässissä. Ville Uusitalo SM-liigas yhteensä 578 runkosarjaottelua, tehopistei 40 plus 155 eli 195 pinnaa plus 441 jäähyminuuttia. Playoffeissa 30 ottelua, tehopistei 1 plus 10 eli 11 ja 24 jäähyminuuttia. Sen lisäksi Ässien kapteenina vuodet 11-15 ja tosiaan sitä kautta mestaruuteen vuonna 2013. Tämän lisäksi kertaalleen SM-liigan puolustajan pistepörssin voitto kaudella 10-11, jolloin myöskin valinta SM-liigan tähdistökentälliseen. Eikä siinä vielä kaikki. Tämän lisäksi A-maan joukkueessa yhteensä 11 ottelua, tehopisteen 1 plus 1 eli 2, mutta mikä hienointa, maali Ruotsia vastaan. Kuulostaako tutulta? Kuulostaa ihan samat jätkille. Mahtavaa. Hieno saada sut mukaan ja varsinkin tällainen podcasti kakkoskauden ensimmäiseen jaksoon, niin saatiin vihdoin viime aikataulut sopimaan. Mutta hei, kerro hiukan, millainen kesä meni ja mitä Ville Uustalo touhuilee nykyään? No, kesä menee aina kovaa vauhtia ja ostettiin tuossa vuonna 2022 saari tuolta Inkoosta ja sitä ollaan nyt tehty tuossa. Oikeastaan tämä kesä on ollut silleen rauhallinen, mutta sitä edelliset kesät ollaan painettu mennä kuin elukat ja rakenneltu sinne kaikkea lisää. Mutta niin paljon pyritään olemaan tuolla Inkoon saaristossa, kun vaan pystytään kesäaikaa. Ehti tuossa vähän katkonaisesti pitää 3 viikkoa lomaa ja muuten ollaan töissä ihan tasaisen tappavaa tahtia ja kohta alkaa toinen duuni, alkaa sitten kylkeen, niin 7. kausi lähtee liigan kuripidossa ja se alkaa nyt sitten 1.9. taas jatkuu nekin hommat, että sitten tehdään tupla duunia ja hoidetaan pari koiraa ja 2 teiniä, ja vaimoakin siinä kyljessä, niin siinä on kyllä ihan tarpeeksi ohjelma. Mahtavaa, kuulostaa vauhdikkaalle. Hyvä, mennään hei pikemmittä puheitta tuohon sun lätkäuraan, niin kerro hei, lähdetään siitä liikkeelle, että miksi ja miten Uustalosta tuli jääkiekkoilija? No kai se sille on mennyt varmaan siihen aikaan menikin, että sulle pantiin kotona, niin silloin ei ollut puhelimia eikä mitään muutakaan tämmöisiä vehkeitä, niin sulle laitettiin pallo tai mailla käteen, riippui vuodenajasta ja sanottiin, että lähde Kentsulle etsiä kavereita ja pelailee.
siitä se on sitten lähtenyt niin kuin yleisesti kaikki pallopelit ja mailapelit niin kuin lähtenyt, että siihen aikaan niin sanotaan näin, että se oli silleen aika hauskaa, että aina pelattiin jotain ja sitten siitä se on niin kuin lähtenyt niin kuin rakentua toi, että on rakastanut sitten pelata kaikkea eli mähän pelasin pitkään myös futista, että siihen aikaan niin mä olin piirijoukkueessa myös jalkapallossa ja pystyi pelaamaan 15-vuotiaaseen asti, milloin sitten, niin kuin sitten oli, siinä vaiheessa oli pakko valita, mutta se on vähän eri mitä nykypäivänä, että nykyään varmaan alle 10-vuotiaat jaotellaan ja moneen ryhmiin, mutta se on erilaista nykypäivänä kuin mitä se oli silloin, mutta Mulla ristesi tuossa ura sinne toiselle puolelle, eli mä lähdin sinne jalkapallon puolelle nimenomaan 15-vuotiaana. Joo. Ja mutta siitä se niinku lähti ja lähtökohtaisesti mä olin silloin jo niinku tosi kova pelaa. Niinku tykkäsin pelata niinku kaikkia pelejä, mutta en ollut hirveän hyvä tämmöinen oheisharjoittelija, että mikä olisi pitänyt olla, mikä olisi ehkä helpottanut yleensäkin väyliin johonkin, mutta oli mulle vähän pakkopulla, enkä missään vaiheessa ajatellut, että musta tulisi niinku ammattiurheilija, että mulla taas kotota semmoista taustaa, että mun isällä on ollut noita huolintaliikkeitä ja mut on pantu 13-vuotiaan kesätöihin tai pantu, mutta mä halusin itse mennä ja sit sitä huolinta-alaa, niin kuin että jossain vaiheessa ajateltiin sitäkin, että kun isä jää eläkkeelle, että pitäisikö mun rupea hyppää sit sinne ja näin poispäin, mutta sitten tuossa tulikin vähän niin kuin takakautta niin kuin tämmöinen, ei ole niin kuin ihan perinteinen niin kuin väylä tuonne liigaa, että kun katselee Elite Prospectista mun listaa, niin ei ole hirveän monella tuommoista listaa kyllä varmaan. Että, Joo, sitä mä meinasin seuraavaksi kysyä, että sun polku oli tosiaan vähän erilainen, että ei menty sillä niin kuin junnuna, silloin oli A-nuoret eikä U20, ei ihan junnuna A-nuorista suoraan ykköskenttään, vaikka sitten liigan tähdistökentälliseen päädyttiin, niin hei, toi on niin kuin oikeasti tosi mielenkiintoinen toi urapolku, ja sä pelasit siellä EPS U20 ja sen jälkeen äijistä EPS Suomi-sarjaa, ja sit sä lähdit Ranskaan ja Ruotsiin ja sitten oli vielä vähän Mestistä ja sitten oli vielä Italiaakin, niin kerro hei tästä reissusta, näistä jutuista hiukan, mitä on jäänyt mieleen. No joo, siis sehän meni sillä tavalla, että mua ikinä itse asiassa, niin totta kai, että mun hyvät ystävät, eli saman ikäluokan kaverit, eli B-junioreissa, pääsi sitten siihen niinku Kiekko-Espoon B-junioreihin ja sitten siinä kohtaa niin ihan oikeutetusti, vaikka mä omasta mielestäni oli silloin kyllä niinku tykkäsin kyllä pelaa ja oli kova pelaa, mutta mikään muu ei oikein maistunut ja vähän fuskas näissä oheisharjoittelussa ja näin poispäin, niin ihan oikeutetusti ehkä mua ei valittu sitten niin kuin B-junioreihin, ja mikä oli mulle niin kuin kova paikka, ja milloin mä olin sitten 2 viikkoa, että mä sanoin, että mä lopetan, kun kaikki kaverit pääsivät siihen niin kuin B:n SM:ään, ja sitten mä jouduin siihen niin sanottuun, siihen aikaan oli niin kuin B-team, joka pelasi sitten divariin ja siinä vaiheessa mä sitten tuli himaa itki ja sanoin Mutsille ja Fajalle, että nyt loppupelit, että kaikki kaverit meni tonne, että en pelaa enää sekuntiikaan mitään peliä ja en mä tiedä, se oli semmoinen kiukkupuuska siis siinä mielessä, että mä usko tällä ADHDlla, niin en usko, että se olisi ehkä jäänyt siihen, mutta sitten 2 viikkoa siitä, niin sieltä se B-tiimin coachi soitti, että tuu nyt mukaan vaan ja en mä siinä niinku miettinyt mitään, vaan heti sitten mukaan ja pelasin sitten B-tiimissä ja tietenkin yritin sitten seuraavana vuonna uudestaan, enkä päässyt silloinkaan. Taustat oli selvitetty, niin ei silloinkaan päässyt ja puhumattakaan sitten, että olisi pitänyt päästä ANSM:ään pelaamaan ja siinä kohtaa mä sitten ajattelin, että se taso ei kyllä riittänyt sitten siinä B-tiimissä, että lähdetäänpäs pelaamaan niin kuin A-junnuihin ja nuorempana ja menin sitten pelaa A1-divariin ja siellä sitten vierähtikin sitten se koko A-ikä
eikä missään vaiheessa mulla ei esimerkiksi se on aika harvinaista, että jollain liigapelaajalla ei esimerkiksi yhtään SM-peliä, niin mulla ei ole sitä ollenkaan. Ja siitä kautta sitten niin mä ajattelin, että no pelataan tästä nyt vielä, kun pyydetty, niin sitten siihen Hepsin Suomi-sarjan joukkueeseen, siellä oli vanhoja jyriä liigapelaajia, siellä oli Marko Halonen ja Koivusen Petro ja siellä oli Kalliomäkeä, siellä oli vaikka kuinka paljon tämmöisiä vanhoja, jotka pelasivat niin Ikosen Juhaa ja niin tämmöisiä, jotka ovat vanhoja espoolaisia ja vanhoja jokereita ja ne oli ehdottomasti sillä tavalla, että tuossa on virtaa tuossa äijästä mukaan vaan ja sinne päin. Ja sitten se meni sillä tavalla, että siellä oli palkkuna oli toi Hagmanin Matti ja Lähtemään Allu ja no ei mitään, Hakki piti mua viltissä eikä peluttanut ollenkaan ja sitten se Halosen Kassu, jokereiden Suomen mestari vuodelta 92, niin sanoi sitten, että mitä helvettiä, että miksi toi Uusitalo ei pelaa ollenkaan, että se pärjää oikeasti hyvin mukana ja näin poispäin. Mä otan sen pakkipariksi tuohon noin. No ei mitään, no sitten meistä tulikin pakkipari ja pelattiin koko kausi yhdessä ja vissiin hyvin pelattiin, kun saatiin olla pakkipari koko kauden ja tutustuttiin muutenkin ja meistä on tullut hyvät ystävät sen jälkeen ja sitten silloin semmoinen tausta, että se rupesi olemaan vetelee viimeisiä ja se on syntynyt 67 ja se oli pelannut monta vuotta siellä Ranskassa ja se tykästyi jotenkin muuhun niin pelaajana ja ihmisenä ja näin poispäin, että hei, että hän on pelannut monta vuotta siellä Ranskassa, että jos hän saisi sut sinne Ranskaan, niin lähtisitkö? Sanoin, että ilman muuta mä lähden ja mä olin nuori kundi silloin, mä olin just varmaan 21 tai jotain vastaavaa tai sinne päin tai jotain sinne, 21 varmaan. Ja sitten se hommasi mut sinne Ranskaan ja sinne lähettiin ja sitten kun mä olin siellä Ranskassa ja sitten rupesi saamaankin vähän rahaa siitä pelaamisesta sillä tavalla, että tultiin hyvin toimimaan. Yhden toisen suomalaisen kanssa meillä oli kimppakämppä ja yhteinen auto, mutta reissu meni hyvin ja sitten siellä rupesi niinku kiinnostaa toi Reena ja vähän, että on omalla auto ollut tyhmää, että kun mä olisin pystynyt tekemään tämän kaiken niinku tässä ohessa, mutta kun ei kiinnosta, niin ei kiinnosta, enkä ajatellutkaan tällä, että joskus voisi pelaamisesta saada rahaa. Ja no ei mitään, se kausi meni hyvin, sarja oli huono, Ranskan kakkosdivisioona, meillä oli iso Euroopan toiseksi suuri kanafarmari omistajana ja ei hävitty yhtään pelikauden, kun meillä oli ainoa ostettu jengi sinne. Ja no ei mitään, tulin sitten Suomeen ja sitten kesä tässä Suomessa ja mä olisin halunnut lähteä sinne takaisin, mutta sinne ei sitten päässyt takaisin, sinne tuli venäläinen valmentaja ja se halusi venäläisiä sinne, eli silloin suomalaiset ei päässyt ja eikä siinä mitään, mutta sitten löytyi paikka, Kurkisen Risto valmensi, muistatte varmaan Kurkisen Risto, Jypin paita taitaa olla katossa ja valmensi silloin Malmössä ja semmoinen kuin Malmö, ei toi Elitserien jengi, vaan Malmö, mikäköhän se oli se, en mä edes muista mikä se enää oli, mutta joka tapauksessa, mutta vuosi sitten Malmössä ja sitten tulin takaisin ja oli sillä tavalla, että nyt vaan ei mitään, vähän tehdään kesällä duunia tuossa vähän Huolintaalalla ja tullataan kamaa Suomeen ja sitten sen jälkeen niin taas lähdetään johonkin. Elämä oli sille vaiheessa silleen, että tämähän on kiva elämää, että kesä vähän duunia tuossa ja sitten taas talveksi pelaa lätkää ja näin poispäin. Mutta no sitten tuli kuvioihin tähän mun vaimo, nykyinen vaimokin, tai ei mulla ole kuin siis yksi vaimo, mutta siis kenen kanssa olen vieläkin yhdessä. Ja kysyin sitten, että pääsikö hän lähteä mukaan sille oikeustieteellisen opinnot kesken siinä ja niin ei pääse lähtemään, että ei saatana, että jos mä nyt sinne lähden, niin se jää kuin nalli kalliolle ja sitten mä ajattelin, että ei nyt mitään keksiä jotain ja no sitten mä soitin sama mies, joka pyöritti Epsin ukkeleita silloin, kun mä olin siellä Suomi-sarjassa, niin pyöritti siihen aikaan sitten Salamoita, Kirkko, Nummela, Markku Kulmala, soitin sitten Markulle, että nyt on tämmöinen tilanne, että kiinnostaisi tulla mestikseen pelaamaan että onko mitään saumaa, niin jumalauta, tervetuloa vaan sinne ja sitten sinne pelaamaan ja sitten itse asiassa muutinkin jo vaimon kanssa siinä tai Petron kanssa muutettiin jo siinä kohtaa yhteen ja kausi siellä ja sitten Petra oli sellainen tilanne, että se teki täyttöpäivää ja duunia ja siellä oli muutama tentti, iso tentti
iso tentti tekemättä, jotta ei meidän aika enää riittää lukemiseen ja näin poispäin. Sitten gradu oli tekemättä, että mun pitäisi valmistua kumminkin nopeasti. Mä nyt mietin ja sitten mä ajattelin, että hei, että jos mä pääsisin jonnekin ulkomaille ja se pystyisi tekemään ne tentit siellä ja kirjoittaa gradun siellä ulkomailla, kun mä pelaan lätkää, niin lähtäisikö ulkomaille? Ja sitten sanoin, että no totta kai voidaan lähteä, jos se onnistuu. No, sitten mä soitin Kuusiston Maukalle, muistatte varmaan Lukon miehen ja valmistin silloin sitten siihen aikaan niin tuolla Allegessa Italiassa ja soitin sinne ja kysyin, että tämmöinen äijä olisi vapaana, kiinnostaako, kiinnostaa. Ja no sitten ruvettiin selvittää, että missä vaimo pystyy tekemään muutaman ison tentin ja kirjoittelee gradun, niin se onnistui siellä Lidon saarella sitten. Suomen konsulaatista teki tentit ja kirjoitti gradun ja valmistui sitten Oikiksesta ja sitten mä ajattelin vielä, että no hei kesäduuni, että mä menen vielä Salamoihin, että hei vielä yksi kausi ja sitten pannaan pillit pussiin ja sitten ruvetaan heittää pakettia maailman toiselle ja ruvetaan tekemään duunia, kunnat lätkät jää siihen ja no ei mitään, sitten meidän tuli aika hyvä nippu tuonne sinne Salamoihin, menin takaisin Salamoihin Kirkkonummelle ja aika hyvä nippu ja pelattiin niin kuin törkeä hyvin ja niin jouluna sitten niin 2 pahvia edessä, että loppukaudeksi, että joko Jokerit tai Tepsi. Ja sitten mä valkkasin Jokerit. Siitä lähti samasta kentästä, lähti Koivusen Karo lähti Lahteen ja Korosen Lasse pakkipari lähti tuonne Lukkoon ja Ryhäsen Sami lähti Lukkoon. Eli 4 jätkää samasta kentästä päästiin samaan aikaan sitten lähteen. Ja ei mitään. Jokereissa niin ei ollut, sanotaan näin, että oli sanotaan vaikea startti. Siellä oli muutenkin Jokerille vaikea kausi, mutta ei siitä sen enempää, mutta paskoja housuu siellä, isot liiaiset valot. Onneksi me oltiin joutu katsoa sitten tuolla Aravirta oli tullut katsoa tuonne niin Kirkkonummelle myös Koivusta ja oli nähnyt mun pelit siellä ja näin poispäin, niin sitten Pelikans tarjosi 2 vuoden sopimuksen. En mä oikein sielläkään sanotaan, että en mä ne huonosti pelannut, mutta en mä hyvinkään pelannut ja mä ajattelin joo, että nyt kyllä tämä varmaan rupeaa näiden jälkeen olemaan tässä, että katsotaan, että saako soppari edes mihinkään tai pitääkö Lahti, mutta näin pois. No, Lahti ei pitänyt, mutta sitten Ässät oli mussa jotain hyvää nähnyt ja tarjosi sopimusta ja sitten mä olin vaan, että hei, tämä on nyt viimeinen kortti, että jos tämä nyt ei lähde, niin sitten tämä ei lähde. Ja sitten mäkin olen vähän semmoinen tyyppi, että mun pitää saada olla vähän niin kuin oma itteni ja se ei oikein välttämättä kaikille on niin hyvä juttu, tai olkoon tai ei, mutta ei ehkä välttämättä ymmärrä. Porissa mä saan olla mitä mä oon, ja loppu on sitten historia. Joo, tähän... Lyhyt, tämä oli lyhyt. Mä yritin olla lyhyt. Se oli erinomainen, sanotaan näin, että se oli täydellinen, tekee tämän haastattelijan elämästä helppoa. Mutta hei, mitä siinä, otetaan just tuo aika ennen käsitellään sitä poriaikaa sitten erikseen, mutta mitä siinä niinku tapahtui? Sä olit kuitenkin jo reilusti yli 20, eli siinä mielessä niin kuin silleen kehityksen iässä, mutta sitten kuitenkin Salamoissakin sitten Italian reissun jälkeen. Täytyy ensiksi sanoa, että sähän teit tonkin vähän sillä vauhdikkaasti ennakkoon, kun joku pelaajat, kuten esimerkiksi kapteeni Kuparinen haluaa päättää uraa tuon Italiaan, niin sä kävit hakemassa sen tuossa heti alkajaisiksi senkin. Mä menin väärään järjestyksessä, vähän väärinpäin. Kyllä, just näin. Niin mitä siinä tapahtui sitten tosiaan silloin 0506 Salamesiin rupesikin tulee sitten piste per peli ja sen takia varmaan sitten Jokeri kiinnostui. Mut mitä siinä tapahtui tuossa vaiheessa sitten, kun sä pääsit Jokereihin ja sitten Pelikans tarjosi sopimusta, niin mitä siinä niinku tapahtuu? Olit sä niinku, lisäsitkö sä niinku reenaamista? Ajatteliko sä, että nyt mä rupean urheilijaksi vai tosiaan, että tää on nyt vaan tässä vai? Ei kun siis joo, eli mä rupesin jo periaatteessa silloin Ranskan reissulla rupesin jo reenaamaan niinku paljon kovempaa itse ja sitten mä tein semmoisen kovan movin sitten siinä jossain vaiheessa, niin mä palkkasin oman henkilökohtaisen coachin, niin kuin kuntocoachin, semmoisen kuin Jussi Hirvonen. Joo. Ja se rupesi laittaa mua niin kuin oikeasti kondikseen ja se varmaan kanssa tykähtyi tähän mun tähän tämmöiseen energiseen kaveriin, joka on sielua tuossa hommassa mukana ja sen kanssa tehtiin monta vuotta yhteistyötä ja se jopa oli Lahdessa mukaan, niin kuin se oli joko jengin kuntokoutsi ja sitten se oli myös Porissakin jengin coachi. Ja sen metodit ainakin omasta mielestäni toimi mulle tosi hyvin ja se kehitti mua ihan järkyttävästi ja mun mielestä se oli niin kuin
paras veto, mitä mä oon tehnyt, koska mähän olin, niin kuin, jos sanotaan, että junnuvuosi, niin mä olin muita aika paljon jäljessä. Just näin. Kuka sun tähän niin tavallaan Siin löysi ja millaisen prosessi meni ja mitä sä niin ajattelit? Sä oot kuitenkin sieltä Kehä Kolmosen reunoilta kotoisin, niin mitä sä ajattelit Porista silloin ja kuka sut niin tavallaan löysi sieltä? Millainen prosessi meni? No siis, nyt mä en kyllä ihan tarkkaan niin muista, että mulla oli silloin, tai siis muista mä tietenkin miten se meni, mutta mä en tiedä, että kuka sieltä niin Porin päästä sitten niin löysi. No Hirsimäki oli yksi tietenkin, mutta oli se muutkin, mutta mulla oli sellainen kuin Mika Backman oli siihen aikaan agenttina ja se etti mulle seuroa ja se oli sitten neuvotellut tässä, niin tai neuvottelikin tämän diilin ja mullahan niin kuin se mitä silloin siihen aikaan pyöri niin kuin siellä semmoista huuhaa, että joo, että Pori on karmea paikka ja sitä tätä noin poispäin. Niin mä olin, että että kyllä en mä mihinkään paikkaan, missä mä maailmassa on ollut, niin mun mielestä on niinku turha. Ethän sä nyt, jos et sä maista ruokaakaan, et sä voit sanoa, onko se paha vai hyvä. Että kyllä sun kannattaa käydä kokeilemaan. Että mä sanoin, että annetaan aina mahis ja arvioidaan sen mukaan. Ja sitten ei mitään muuta kuin kamat kassiin ja mehän ollaan tässä elämässäni vaimonkaan säädetty sitten niin paljon kuin pystytään ja itse asiassa vaimo auskultoi Porissa ja ollaan saatu ollut kimpassa ja sitten tehtiin lapset Porissa, mulla on porilaiset lapset ja me ollaan säädetty ja näin poispäin, mutta tietenkin, että varmaan niin kuin lätkäpelaajalle se iso juttu on kuitenkin se, että on se kaupunki mikä vaan, niin eli ihan ylivoimasti mä pelasin parasta jääkiekkoa mun uralla Porissa, eli jos pelit kulkee ja näin poispäin, niin se sama sittari ja prisma löytyy joka kaupungista, eli se on semmoista kumminkin urheilijaelämää, mitä siellä eletään, niin se vaikuttaa aika paljon, miten sä itse pelaat, ja tietenkin, että jos perhe viihtyy, niin eihän siellä, ja mehän tykästyttiin Poriin hirveästi, ja mehän oltiin 8 vuotta siellä, että ja käydään siis vieläkin tasaisen tappavaa tahtia, meille tuli perhe tuttua sieltä, että mutta tolleen se vaan meni, että sieltä tuli ensin sopimus, ja sitten hommat rupesi kirjoittaa ja mä sain olla semmoinen kuin mä oon ja sain tehdä paljon virheitä ja sain tehdä paljon onnistumisia ja semmoista mun pelaaminen. Hei, toi sun S-aika tosiaan 8 kautta Porissa ja pitkä pätkä kapteenina ja mestaruutta ja kaiken näköistä, niin se on kyllä aika huikea tarina, nimittäin ensimmäinen kausi ei ollutkaan, oli niin sanotusti myös aika legendaarinen. Kerros vähän siitä. No joo, hirveän vaikea kausi tietenkin. Oliko se eka jo vai onko se toka? Eka. Joo. No ei mitään, että siihen, se oli vaikea kausi niin kuin kaiken kaikkiaan ja sitten kun katsoo niin miten nuo runkosarjan ne pelit ja nämä meni, niin me ei edes pelattu niin huonosti sitä, siis, ei nyt hyvinkään pelattu, mutta ei niin huonostikaan, mutta siihen aikaan silloin olikohan ne yhden kauden kokeiluna ja mä en muista olisi niitä sen jälkeen, mutta pelattiin niin sanotut play-outit myös. Joo. Ja se oli paha, se oli oikeasti paha, varsinkin just silloin tuolla, että sä häviit ensin playout-kierroksen, sitten sä häviit toisen playout-kierrokseen ja sitten sä joudut sinne karsintaan, niin vaikea paikka siinä mielessä, että toisille ja niinku, silloin puhutaan niinku työpaikkojen menetyksestä niinku sekä niinku koko organisaatiosta ja koko toiminnan niinku muuttamisesta, kun jos ollaan tippumassa, että siinä on aika isot asiat niinku kaikkinensa pelissä ja sitten taas toinen joukko on pelannut alempaa sarjaa, voittanut koko kauden, ei ole mitään menetettävää. Siellä on kauhea drive päällä ja toiset on tavallaan niin kuin hävinnyt koko kauden ja sitten lyödään vielä playouteissa vielä lattialle, niin ei ollut niin kuin helppo paikka. No, ei varmaan. Ja eikä pelitkään ollut, että tavallaan pelit tuli siinä mielessä niin kuin hienoja, että siis ihan hirveitä, mutta siinä mielessä hienoja, että hallit oli täys, kauhea meininki. Siellä oli kaikkea sanasotaa ennen pelejä ja pelien jälkeen ja se oli ihan viihdettä niin kuin koko kiekko kansalle, mutta jos itse pelaajana, kun istui jätkeen kanssa kopissa ja yhtäkkiä pelit onkin sillä tavalla, että saat 3-2 häviöllä niin Sportille ja
seuraava peli on tuolla Vaasassa, niin, niin aika hiljainen oli koppi. Ei ole muuta oikein siihen niin kuin lisättävää, mutta ei mitään hirveätä herkkuu. Oliko se kentällä silloin, kun Sillanpää pelasti kiekko maaliviivalta? En ollut. Mä olin just ollut nenäleikkauksessa. Mä pelasin, en muista monta peliä. Mä pelaan 5 ja sitten tuli sen yhden meidän ulkkarin mailla aamureeneissä, niin suoraan enää mailan kanta ja tuli tuonne pirstalemurtuma tuohon nenään ja jouduin leikkaukseen. Että kattelin sitä peliä, mutta siellähän käytiin tolpassa, että kyllä se aika lähellä käynyt. Oli se kauheata. Mä itse oli kaikki kotipelit kattoo paikan päällä, niin oli se kyllä kauheata ja vaasalaiset heittelee kananmunia ja se oli kyllä kauheata. Joo, se ei ollut kivaa aikaa, mutta sanotaan näin, että yleensä asioilla on, niin kuin, jos mäkin olen semmoinen tyyppi, että tietenkin, että välillä menee päin persettä ja välillä menee hyvin ja välillä siltä väliltä, mutta yrittää niin vähän miettiä, että totakin asiaa, että se ei ollut kivaa, se ei ollut hyvää, mutta se herätti koko organisaation. Kyllä, joo, sillä siinä varmasti kävi. Joo, ja sitten mun mielestä niin siinä kohtaa ruvettiin tekemään, niin kuin, yritettiin tehdä enemmän hommia. Ja kyllä mä sen sanoin, että kyllähän se siitä muuttukin. Että tämmöinen ei voi jatkuu. Ei kukaan halua olla tämmöisessä tilanteessa enää toista kertaa. Just näin, ja siitä se lähtikin aika hyvin kasvaa. Sitten seuraava kausi sullakin jo 20 pinnaa ja ei vienyt vielä playoffeihin, mutta sitten 2 aika hyvää kautta ja sitten huipentui mestaruuteen. Mutta mikä takia, sä olit jo heti kakkoskaudella, lyötiin aata rintaan, niin mikä takia Ville Uustalo Porissa kapteenistoon ja mitä sä itse ajattelet, että minkä takia susta ruvettiin rakentaa semmoista? No kyllä varmaan niin kuin mä veikkaan, että niin kuin mä oon aina ollut tosi tunnollinen niin kuin reenaaja, niin kuin sitten kun mä sen tajusin, niin ja semmoinen niin kuin sanotaan ilopilleri siellä kopissa ja välitän siitä ja uskallan sanoa ja just se, että varmaan kun tavallaan niin kyllä se niin vaan menee, että mä en ollut kumminkaan enää ihan nuori poika ja kumminkin sen verran jo ikää, että varmaan niin porukka rupesi katsoa, että hei, että kun toikin painaa, niin munkin pitää painaa. Sain niin porukan mukaan siihen hommaan. Joo, millaiset tosiaan sitten semmoinen homma sieltä sitten napsahti, hommat rupesi ihan tosissaan kulkea ja yhtäkkiä kaveri, joka on painanut tuolla Italiassa ja muualla, niin voittaa sitten SM-liigan puolustajien pistepörssi. Niin miltä se tuntui ja mitä pääsi liikkuu silloin, kun oikeasti kulki? No, en mä tiedä. Siis kyllähän ne aina ruokkii niin kuin ne onnistumiset niin kuin onnistumiset ruokkii aina niin kuin eteenpäin ja mulla oli kauhean luotto valmennukseen ja mä sain paljon peliaikaa ja mä sain tehdä niin kuin periaatteessa aika paljon siellä jäällä ja oli koko ajan joka paikassa mukana sekä hyvässä että huonossa, niin se sopi niin kuin mulle. Musta tuli tosi rohkea ja mä oon muutenkin semmoinen luonteeltaan, että ei ole hirveästi niin kuin limittejä ja pystyy painelemaan äärirajoilla ehkä se sopi mulle. Ja jotenkin mulla oli semmoinen fiilis, että mulla on merkki on rinnassa ja tavallaan semmoinen, niin kuin, en mä tiedä, mulla oli hyvä olo. En mä osaa siihen muuta sanoa, että miten se meni. Mutta tietenkin, että sai paljon pelata ylivoimaa ja oli tietenkin hyvät pelikaverit siinä, että ilman niitä aika harvoin tekee yhtään mitään. Joo, olisitko sä itse uskonut silloin, kun sä painoit vaikka siellä vielä Salamis Mestistä, niin oliko koskaan ajatellut, että sä voitat puolustajan pistepörssi liigaa? No en ole kyllä ajatellut siis ikinä niin pitkälle, kun siinä kohtaa mä en edes ajatellut, että musta tulee ammattijääkiekkoille vielä, että mä en pidä sitä nyt vielä ehkä ammattijääkiekkoilla, että mä pelaan Kirkkonummen Salamista, mutta teen täyttöpäivää duunia siinä vieressä. Niin kyllä mä olin niin kuin lähdössä sinne niin kuin tekemään sitä niin kuin periaatteessa ihan normaalia niin sanottua urapolkua niin kuin ihan työntekijänä. Just näin, aika hieno tarina. Entäs sitten seuraavalla kaudella 11-12 sitten ensimmäistä kertaa C-rintaa ja sitä 4 kautta, niin
Öö, miten sä ajattelit, millainen tilanne silloin siellä oli ja minkämoisen kapteenin roolin sä otit? Miltä se tuntui? Porin Ässien kapteeni, se on kuitenkin perinteikäs seura ja aika hieno nimilista siellä kapteeneja ollut ja niin edespäin. Niin miltä se tuntui? No tietenkin hyvältä se tuntuu, että kyllä Porissa aika paljon porilaisia kapteeneita on ollut, että, ei siellä niin hirveän montaa Porin ulkopuolelta olevia kapteeneita ole. Niin, siis tosiaan tietenkin oli otettu ja näin poispäin, mutta sitten tietenkin, että omasta mielestäni mä tein aika paljon kaikkea muutakin kuin mitä ehkä normaali kapteenille kuuluu, että mä istuin aika paljon myös toimistolla ja yritin kehittää sitä koko organisaation toimintaa. Hirsimäkikin sanoi jo jossain vaiheessa, kun mä laukkasin sen joka päivä, että piti saada asioita siellä kuntoon, niin se sanoi vaan, kun tiesi, että treenit on loppu, ja mä huusin, että morjesta siinä toimisto-ovella, niin se Hirsimäki huusi sieltä takahuoneessa, mitä nyt taas? Et silleen se vaan meni. Mutta Toi on aika uusi tieto. Tota ei varmaan kukaan ole ajatellutkaan, että sä oot ollut siis oikeasti siellä laittamassa organisaation rakenteita kondikseen ja sitä varmaan niin kuin pelaajia siihen suuntaan ja kaikkea muuta, niin toi on aika mielenkiintoinen keissi. No joo, että mä niin kuin soudin niin kuin siinä pelaajien ja valmennuksen ja seurajohdon kanssa niin kuin joka puolella, että ehkä vähän erityyppinen. Mutta sitten taas, että se, että mä en ole kumminkaan semmoinen tyyppi, että mä tiedän kumminkin kaikki rahalliset resurssit ja näin poispäin, niin en mä mene sen takia vaan pyytää, vaan että mun mielestä se olisi kiva juttu, näin poispäin. Vaan pointti oli se, että haluaisin mennä kertoa, että mitä täällä tapahtuu, mitä me tarvitaan, mikä mulla on idea tässä. Mä oon myös hallitukselle sen siellä kertonut, ja että tässä on nyt oikeasti, niin kuin, että mä oon tosissaan tässä hommassa. Kyllä mä ainakin omasta mielestäni sain sitä periaatteessa toimiston väkeä erittäin hyvin niin kuin liikkeelle myöskin, ja jotenkin mä osasin sen kertoa vakuuttavasti, ja pystyin näyttää sen siis, tai me pystyttiin, koska mä vein tietenkin meidän kapteenistolle, vanhemmille pelaajalle, että mitä mä haen tällä ja näin poispäin, niin musta tuntuu, että mä sain sen porukan niin kuin sillä mukaan, ja tietenkin munhan piti olla siellä myös sitten se esimerkki, joka sitten oikeasti raataa ja painaa menee, mutta semmoinen mä oon ollut siellä, tai olin silloin. Aika hieno juttu. Hei, hypätään sitten kauteen 12-13, silloin kesällä 12, niin itsekin teikäläiseen törmännyt ensimmäistä kertaa, niin sanotusti sabakatoilla olisi jäähallia ja lasketa, ja pojat kävi kesällä siellä sortseissa ihmettelemässä teollisuusalueella, että mikä helvetin paikka tämä on, ja nyt pitäisi laulaa, ja aika hienosti hoisit sitäkin hommaa sillä että nyt mennään ja tehdään, kun kaverit oli siellä hiukan huulipyöreinä, ja sitten alkoi levy laulaa ja uraki siitä, mutta mitä se kausi? Se oli kyllä kummallinen kausi. Niin kuin, mikä takia kaikki meni ensiksi ihan perseelle? No, siinähän voi olla mikä vaan. Monta asiaa varmasti, mitkä menee perseelle. Ja sitten vaikka mitä tekisit, se ei vaan aina lähde, vaikka se pitäisi mitä palavereita ja näin poispäin. Ehkä mä sitten siinä tammikuun tasauksessa niin periaatteessa käytiin jo niin pohjakosketuksella ja sitten ei mennä tulla yhtään mitään. Sitten me jotenkin saatiin se, niin kuin tuon kapteeniston kanssa kautta nämä vanhemmat pelaajat siinä, niin saatiin pidettyä ennen kuin se Karri rupesi pitää mitään palaveria siinä, niin saatiin semmoinen hyvä runko siihen niin kuin tehtyä ja saatiin niin kuin, tavallaan, että me oltiin 2 tuntia ennen kuin Karri rupesi pitää sitä palaveria, niin siis sillä tavalla, että Karri ei tiennyt eikä mikään muukaan valmennusryhmä, niin mä olin pyytänyt kaikki pelaajat paikalle sinne ja juteltiin avoimesti ja tietenkin arvosti kovasti sitä, että myös ne vähän hiljaisemmatkin kaverit sai sanoa oman mielipiteensä ja periaatteessa niin sovittiin niin kuin sanotaan näin, että mitä me nyt lähdetään niin kuin tekemään, että mä sanoin, että ja niin kuin moni muukin sanoi, että tätä paskaa ei jaksa enää ketään, että tässä ei ole niin kuin mitään järkeä, ja sitten jotenkin kaikki oli niin kuin samaa mieltä ja niin kuin mä sanoin, että se oli iso juttu niille kavereille siellä Kopiskin, jotka
ei yleensä pääse niin paljon ääneen, tai ei ole äänessä, niin ne sai kertoa omat mielipiteensä, ja nekin lähti tähän niin kuin hommaan niin kuin mukaan. Sitten Karri tuli 10 koppia, ja se kysyi, että onko sulla Uusitalo jotain, ja sitten mä esitin tämän, mitä me oltiin käyty läpi siinä kopissa, niin kaikki edessä, ja siinä oli kaikki coachit ja kaikki, ja että tätä lähdetään hakemaan. Karri oli valmistellut kovan palaverin sitä ennen, ja se repi ne paperit, mitä se oli miettinyt, että se sanoo, että joo, että valmennusjohto lähtee tähän teidän juttuun mukaan, mikä oli sitten taas iso luottamus sitten taas sieltä valmennuksen puolelta, ja sitten vaan lähdettiin niin kuin puskee eteenpäin. Siinä oli se helppo Jyväskylä ja Kuopio heti vieraspelit. Ja mutta heti jo siinä Jyväskylä-pelissä niin tai Jyppi-pelissä, niin siinä näkyy oikeasti semmoisia asioita, mitä niin oikeasti se voittaminen niin oikeasti vaatii, että edes sauma voittaa. Mutta siinä vaiheessa, kun ollaan periaatteessa niin kuin noin huonossa tavallaan semmoisessa henkisessä tilassa, että aika helposti rupeaa selkä katkeen, niin se ei paljon auta, että kaikki puheet ja näin poispäin karisee aika nopeasti, että otat muutaman siihen turpaan vielä, niin se loppuu siihen. No ei mitään, hävittiin 2-0 ja hävittiin 2-0, mutta kaikki sanoivat, että oli niin kuin oikeasti hyvä peli, mutta kaikki tietenkin harmitti, ettei voitettu, ja se on ihan normaalia, ja mä puhuin siinä kohtaa jo urheilujohtajan kanssa, että ei mitään, että hyvä oli ja näin poispäin, eikä mitään, ei sanonut sanaakaan seuraavan päivänä, niin me hallille tuolla Kuopiossa, niin ensimmäinen ilmoitus on, että Dixon on myyty. Eli mä ajattelin, että mitäköhän me just puhuttiin tässä, no ei mitään, mä lähdin sieltä kopista menee ja kävin vähän kävelemään yksikseen. Eikö ove paukkue? No en mä oikeastaan edes paukutellut ovea, vaan mä lähdin vaan vekemään, eikö kuunnella näitä, että tavallaan, että tekee hirveät duunia niin kuin siellä ympäri ämpäri ja sitten lopputulos on se, että mä ymmärrän tavallaan, että myydään pois, saadaan hyvän rahaa ja näin pois. Se kuuluu tuohon bisnekseen ja näin poispäin, mutta osui niin kuin aika huonoa kohtaa, jos niin kuin ihan rehellisiä ollaan ja otti koville ja näin poispäin. Mä yritin kääntää senkin yritin kääntää sitten siellä, kun mä kävin kävelemään, että kun mä tuun takaisin, että mun pitää jotain sanoa. Kaikki odottelee, että mä sanon jotain. Mä menee, mä sanon jotain. Mä sanoin vaan jätkille, että jumala, että nyt se on semmoinen juttu, että nyt kun Dixoni, se on syönyt puoli tuntia peliaikaa joltain tuolta pois, niin nyt pääsee, ne jotka on pelannut vähemmän, nekin saa varmasti peliaikaa enemmän ja pääsee näyttää ja pelaa seuraavasta sopimuksesta, että jumalauta, että kaikki vaan peliä, että vittu nyt menee ihan miten vaan ja nyt lopetetaan sen vittu miettiminen, että jos tässä on tämä, että tehdään duunia ja meidät viedään ykkössentteri vielä veke tosta, niin nyt antaa olla, nyt vedetään vaan ihan niin paljon lähtee. Jumalauta, me voitettiin se kalpapeli. Se taisi olla jatkoajalla, Armia Joppe taisi tehdä sen maalia. Siitä se vaan vittu kääntyi, mikä on ihmeellistä tietenkin. Ja mä en muista, oliko 14-15 peliä voittopelejä siinä. Ja loppu on sitten siinä vaiheessa joku periaatteessa runkosarjan loppu ja oltiin niin kuin menossa kovaa vauhtia playoffeihin, niin me tiedettiin, että me ollaan niin vahva, että ihan sama tehdään meille pari maalia ennen, niin me tiedettiin, että kun me vaan jaksetaan jauhaa sillä omalla tyylillä ja coachit pumppaa ja kaikki pumppaa ja näin poispäin, niin varmaan peli kääntyy jossain vaiheessa vaan meille ja sitten se vaan meni päätyyn asti. Että missä vaiheessa joukkue rupesi niinku itse uskoa, että hei me voidaan voittaa tänä vuonna? Ei siinä tarvinnut, kun se periaatteessa kyllä siis että voidaan voittaa koko homma. Niin, ei sitten kukaan usko. Niin. En mä tiedä uskoako sitä oikein kukaan. Eikä vieläkään. Ei, mutta siis pointti on vaan, että aina lähdettiin niin kuin peliin vaan, että meidän pitää pystyä, se oli aika tommonen niin kuin, raskas pelityyli, että meidän pitää vaan pystyä repiä kaikki siitä koko jengistä irti ja jos me se pystytään tekemään, niin meillä on joka päivä hyvä mahdollisuus voittaa. Joo, se oli kyllä, tämä on hieno tarina ja siitä syystäkin kirjoitettu vähän kirjaakin ja todennäköisesti veikkaisin, että jossain vaiheessa joku näköinen elokuvakin joku tekee, jos ei muuta, niin Isomäen Legendan podcast vähän sen pienemmän budjetin elokuvaa. Mutta siinä oli sitten, kaikki tietää mielenkiintoiset vaiheet ja muut, mutta jotta keritään puhumaan, niin siinä vaiheessa, kun oltiin sitten siellä ratkaisuperissä ja Marttisen Jyri heitti lepakkokiekon ja se upposi siinä maaliin, niin mitä pyöri siinä vaiheessa mielessä?
No ei oikein mitään, että siinä piti yrittää, se oli aika vaikea se, että se itse asiassa kun ne tuli tasoja siinä toisessa, tai siis että toisen erän jälkeen peli oli tasan, niin ei noin hiljaista koppia ole ollutkaan, että vaikka yritti mitä vähän keventää siellä, niin ei paljon keventynyt, että kyllä siellä oli hirveät, niin kuin totta kai, että kovat panokset, mutta kun jotenkin sitä, se yllättävän, se jännittävän, se yleensä parannetaan tämä homma, että pyrittäisiin vaan pelaamaan niin silleen, kun ollaan pelattukin tästä tähän asti, että sillä me ollaan tuonne päästä, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty, että kyllä siinä väkisiä ajatukset karkaa ja no ei siinä sitten ei siinä mitään mutta oli varovainen se kolmannen alku, mutta se vähän mun mielestä laukas meitä sitten niin että parempaan suuntaan, kun se Marttinen heitti se röpelö sinne ja se meni maaliin, niin jotenkin se vähän niin kuin sanotaan näin ja ei mitään, taisteltiin ja sen jälkeen juhlittiinkin pari viikkoa. Jotkut veti 3. Mitä vihellys tai loppusummeri soi, niin mitä ensimmäisen kävi mielessä? Pystyykö jotakin palattelemaan? No ei se oikein, kun tiedätkö, siinä on niin sekaisin, että siinä on niin monta ajatusta ja niin monta vaihetta ja siinä käydään niin kuin aika monta juttua ja semmoista vuoristorataa menee toi mieli, että ei oikein tiennyt eikä tajua eikä näin poispäin, että se rupesi vasta siinä vaiheessa, kun periaatteessa saatiin olla sitä rauhassa ja näin poispäin, niin se rupesi vasta siinä vaiheessa niin kuin silleen niin kuin tajumaan sitä, että hei helvet, tämä on kova juttu, että tai tiedätte, kaikki tietää, että se on kova juttu, mutta ei sitä siinä kohtaa niin kuin ymmärrä, että sä oot niin kuin ihan sekaisin, että mitä täällä on tapahtunut. Se siinä oli aika hienoa tuommoista urheilukulttuuria, sieltä sitten yhtäkkiä ilmestyy mies, jota ei välttämättä ihan kauheasti siihen aikoihin ollut siellä näkynyt siellä jäähallilla, niin yhtäkkiä pokaalin kanssa ilmestyy kentälle vuoden 1978 edellinen mestari kapteeni Ketola ja Muustalo luistelee sinne, niin mitä muistat noista hetkistä, kun No hyvä, ja totta kai, että kyllä mä olisin niinku toivonut jo niinku joka vuodelle, kun mä ollut Porissa, että Vellu on niinku tosi kova nimi ja ehkä kovin nimi koko kaupungissa ja ollut paljon jääkiekossa tietenkin mukana ja koko niinku periaatteessa kaikki tuntee, menee se kahville tai mitä vaan, mutta se kuuluu niinku tuohon niinku Porin ässiin ja sitten kun pitkään pois sieltä, että onneksi jos mä oikein ymmärtänyt, Marita oli pakottanut se sinne, että hän ei varmaan itse olisi vieläkään siellä, mutta ja tavallaan se laukas tämä homma niin kuin sen tavallaan hyvin, että sen jälkeen Vellu onkin ollut sitten taas tuolla kaikessa mukana ja mikä on niin kuin mahtavaa, että kyllä se niin kuin kuuluu olla tuolla mukana. Ja siis on vieläkin tietenkin. Siis kaikessa muussa kuin pelkästään Porin ässissä, että ja kuuluukin olla tietysti. Hienoa. Miltä Pori näytti ja tuntui mestaruuden jälkeen? Miltä se tuntui? Säkin tuut tuolta pääkaupunkiseudun suunnalta ja muuta, niin miltä se elämä tuntui sen jälkeen? No ei mitään. Sieltä sisäpuolelta. No siis tosi hyvältä, että oli kyllä, niin kuin, tietenkin oli mahtava juttu ja kyllä se varmaan sen verran iso juttu oli, että aika monessa paikkaa, mihin mä menen vieläkin, niin kaikki luulee mua porilaiseksi. Että sen verran iso juttu, että sä oot porilainen, niin kuin sanotaan, niin kuin, jotka ei paremmin tunne, niin mä sanon, että no ei puoliksi porilainen, mutta Espoosta mä lähtö siihen. Mutta kyllähän se mahtavaa ja kyllähän se teki niin kuin Pori, niin kuin, että se oli niin mahtava nähdä, miten se koko Porin kaupunki ja koko yhteisö ja jääkiekko on tosi iso asia koko Porille yleisestikin ja 35 vuoteen ei ollut tullut mestaruutta, niin se oli iso juttu ja se oli mahtava nähdä koko kaupungintalon myöten, niin on siinä koko hommassa mukana ja tuntuu, että kun ajattelee koko Suomea, niin kyllä mä sanoin, että isompi osa oli meidän tai niin kuin Ässien puolella kuin Tapparan puolella. Joo, siinä oli hienot torijuhlakin, me itsekin sai osallistua sieltä lavan puolelta ja oli jopa siinä oli aina joskus Ässien touhunoissa oli vähän puuhastelua, nykyään on aika lailla erinäköistä onneksi, mutta se oli vähän puuhastelua, se oli jopa ihan hienosti järjestetty, siellä oli oikein teltat ja kaikki, että se oli hieno juhla ja varmaan näytti sunkin mielestä ihan hienolle katsella sieltä lavalta sitä toria. Oli ja kyllä mä niinku seuraan niinku tosi tarkasti tuota Ässien toimintaa ja nytkin kattelin, niinku, lähettelin onnitteluviestit, että
mahtavat tulokset ja siellä on haalarit päällä ja nöyrästi painetaan hommia ja nyt on hyvä halli niin sitä on oikeasti kiva ollut katsoa, totta kai itsekään katsoa paikan päällä pelejä ja silloin on sitten, laitetaan aina sinne toimistolle viestiä, että saa nankittaa ja menen moikkailemaan vieraita ja käyn siellä pyöriä siellä klubilla sekä noissa aitioissa ja mä sanoin, että saa nankittaa, että kyllä mä juoksen silloin kun mä tuun Poriin, niin ihan mielellään ja arvostan sitä duunia, mitä ne on siellä nyt tehnyt ja tekee parhaillaan niin kuin koko ajan, ja seuraan tietysti tarkasti, mitä siellä niin kuin, tapahtuu ja viime kaudellakin niin aika monesti tämä PK-seudun pelissä oli niin kuin ihan paikan päällä ja sitten tietenkin mitä Porissa käy, niin pyrin silleen tulee Pori, jos tulee, että pääsee katsoa peli. Mahtavaa. Sulle rupeaa aikataulu kohta painaan päälle, niin kerros joku nopea juttu, joku juttu mestaruusjuhlista, mitä ei vielä tiedetä. Sanotaan näin, että ei siellä nyt tavallaan, se oli niin mikä oli niin kuin hienoa, ei siinä mitään tavallaan erikoista ollut, mutta kyllä me sitä pyttyä ulkoilutettiin niin kuin periaatteessa kaikkien porilaisten kanssa, pyörittiin siinä keskustassa ja oltiin itse asiassa, säkin olit silloin, mä olin sunkaan lavallakin, niin oltiin jopa siellä, missä mä asuin siellä. Joo, Kasiplankkas. Niin, Kasipaarissa oltiin kanssa siellä. Ja, se oli loppuun myyty. Joo, se oli varmaan ekaa kertaa. Se oli varmaan vähän enemmänkin kuin olisi saanut olla, mutta se, että niin otettiin niin se koko niin se tukiverkko, mikä meille oli ollut ja koko kaupunki niin siihen mukaan, mikä oli mun mielestä niin tosi hienoa, niin että juhlittiin oikeasti niin yhdessä, että siinä taisi tulla keskiviikkona oli juhla ja oliko se silleen, että vappu alkoi siitä vai miten se sillä tavalla, niin, tai keskiviikko oli, niin en mä usko, että hirveän moni porilainen, jos ei ollut pakko, niin mennyt sen jälkeen sillä viikolla töihin, että kyllä ne oli siellä sitä porukkaa siellä kaupungilla riitti siitä sen loppuviikon, että se oli mahtava aika. Oli kyllä. Hei, nyt koko podin viimeisiä kysymyksiä, eli tärkeä kysymys, niin kumpi antoi kovemman ja tarkemman pakkisyötä, Sammakangas vai Uustalo? No, mä ehkä annoin tarkemman, mutta kyllä mä veikkaan, että Sammakangas antoi kovemman. Tämmöinen niin even vastaus. Joo, mä yritän pakkipariin saada myöskin podcastin vieraaksi, mutta ei ole vielä hänen kanssaan saatu sovittua. Mutta hei, sulla aikataulu riintää ja niin edespäin, niin viimeinen perinteinen kysymys, kun Isomäki hiljenee ja valot sammuu, niin mistä toivot, että Ville Uustalo muistetaan? No sanotaan näin, että kyllä mä ehkä mieluummin sanon sen, että semmoisena näkee semmoisena niin kuin työmiehenä siellä, että on antanut niin kuin sielunsa seuralle ja yrittänyt tehdä niin kuin ainakaan omat hommansa niin kuin mahdollisimman hyvin. Kuulostaa hyvälle. Hei, numero 52, kiitos suuresti tästä. Tämä oli suuri kunnia ja saadaan podcastin kakkoskausi podcastuu hienosti tällä käyntiin. Otetaan joskus vaikka niin sanotusti toinen erä. Semmoinen ihmetyksen aihe tällä vielä, että kyllä ihmetyttää, että Ville Uustalo ei ole vielä valmentaja uralla kovin pitkällä. Että mä veikkaisin, että näillä asioilla, mitä sillä on laitettu ässiä kuntoon ja herätelty joukkuetta ja muuta, niin voisi olla ihan hyvä mahdollisuus sielläkin. Oletko ajatellut koskaan? En ole itse asiassa ajatellut yhtään, en tiedä. Mä oon ehkä semmoinen, tai no en mä tiedä, en ole ajatellut, mutta en tiedä mikä on tulevaisuudessa, mutta epäilen vahvasti, että en osaa sanoa kyllä, mutta en usko, että valmentajapolulle lähdetään. Never say never. Niin, kyllä. Ei mitään, suuresti kiitoksia ja hyvää päivänjatkoa sinne ja jatketaan harjoituksia. Kiitos. Yes, moi. Sain sydämen, muotoisen, nöyrä ja vahva on lyönneistä sen.